Audi. Se on Pulkkasen rinta, joka ajatellekin, että moro. Hei, meillä on saapunut ihan upea yksilö Audi S5 tänne meidän Espoon Nihtisalon toimipisteeseen. Kyseessä vuosimalli on 2017, 75 000 kilsaa mittarissa ja runsaasti vielä elämäntreä edessä. Nyt kun ulkonäkin alkaa kellit olen taas sitä luokkaa, että nelivedolle on käyttöä. Tässähän tunnetusti tunnetaan Audin Quattron laadultaan, niin menee tuolla lumen päällä oikein mukavasti siivittämään tuossa koneella ja sen 260 kilowattia tukee sitä ajamista. Autohan on ulkonäöllisesti todella tyylikäs, huomataan LED-ajovalot, sitten tuommoiset hiilikuitusomisteet löytyy peilipuulista. Myös lähdetään pikkuhiljaa tänne kesää kohden, niin löytyy kattoikkuna. Se on oikein magea varuste painaa menemään. Katsotaan vähän auto sisällä. Erittäin terhakka ja tyylikäs tämmönen punainen spesiaalinahkaisuus, josta löytyy hierontatoimintaa, sähköistuimet, sähköjakkarat sitten molemmille puolille. Oikein mukavat sporttipenkit kyseessä. Löytyy sportillinen tommonen tasapohjainen ratti, ohjauspyörä ja sitten myös digitaalinen mittarasto, mihin saa sitten avia laitettua tehonäyttöä vastaavaa. Jes, nyt päästiin tänne Audin puikkoihin ja tosiaan tästä näkyy, niin turvavyöhön auto tarjoaa sulle itsessään tähän lähemmäksi, että saat mukavammin sen vedettyä tosta sitten päälle, niin liikenteessä totta kai siellä ilman turvavöitä ajella. Auto on avaimettomalla käynnistyksellä, adaptiivisella vakionopeuden säätimellä, isommalla näytöllä ja tosiaan tää on erittäin tyylikäs peli. Lähdetään käymään pienellä koeajorundilla ja katsotaan miltä tää tuntuu. Päästy tänne Espoon oikein tämmöiseen energiseen maastoon tulee räntää taivaalta ja mikä sen parempi kuin Audi jatkuva toiminen neliveto eli Quattro, mistä aluksi vähän puhuinkin. Quattrohan on tunnetusti markkinoilla tunnettu nelivetojärjestelmä, varsinkin kyseessä on jatkuva toiminen, on tehty kelivarten ajajan auto niin sanotusti. Että ei missään nimessä tarvi talvella sitten miettiä, että ei jää jumiin kyllä nelivedon takia ainakaan. Tässä nähdään juuri, kun puhuin digitaalisesta mittaristosta, nähdään digitaalisen mittariston ominaisuuksia. Eli tässä on tämä niin sanottu perusnäkymä, mutta saadaan muun muassa pienennettyä kilometrimittari, jonka jälkeen saadaan muun muassa navi laitettua tähän, eli navigointijärjestelmä. Autossahan tietenkin löytyy kolmealueinen ilmastointi, mikä takaa sitten jokaiselle kyydissä olijalle oikein mukavat lämmöt ja myös penkin lämmittimet molemmille etuistuimille. Myös ilmastoinnin lisäksi toki, mikä on tosi tärkeä tämmöisessä autossa, on se, että on loistava äänentoisto, muutenkin tietysti kuin moottoriääni. Eli tässä autossahan on Bang & Olufsenin 3D-äänentoistot. Ja takaa kyllä semmoisen oikein kuuloa hivelevän äänikokemuksen. Niin kuin sanoin, 260 kilowattinen kutoskone liikuttaa autoa oikein mukavasti, niin voin teille pienen purasun antaa tässä. Eli ollaan tällä hetkellä ihan dynamiikan ajotilla, se sportlaatikko vasta painetaan kaasua, niin kyllä siinä aika nopeeta huomataan, että auto ei todellakaan mikään perusvakio ole kyseessä, eli on erittäin sporttinen niin ohjaukselta, alustaltaan kuin moottorin kaiken muun tuomalta ominaisuuksilta. Tämä kyseinen automobiili löytyy Espoon Nihtisalon toimipisteestä. Myös meidän nettisivulta rintaviivajouppi.com löytää yli 4000 ajoneuvon valikoiman, missä onnistuu kaikista kaupat kaikissa meidän toimipisteissä. Nyt ei muuta kuin räväkästi kaupoille. Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com